nyt olemme täällä Maarianhaminassa ja täältä pitäisi nyt lentää Helsingin Vantaan EFHK. Lentokoneena on Boeing 737, josta tästä nyt kuvaa. Sitten käytän tässä nousussa mieluummin tuota koppinäkymää. Pimeän näköinen kiitara, sen voisi laittaa valoa ja noin. Ja sitten matkustajilta ei saa polttaa tupakkaa. Ja turvalle päähän. Ja close window. Nyt voisin valmistella tätä nousua. Laitetaan laippoja ylös tuo 2%. Se helpottaa nousua ja hieman jarruton vauhti. Ja korkeus säädetään näitä automaateista 10 000 jalkaa. Pää menee pomppaa aina yli. Noin, ja speed on alle 10 000 nopeusrajoitus. On tuo 240 solmua muistaakseni, niin on tuo 235. Sitten vasta laitetaan automaatit päälle, kun nousemme tuonne ylös. Ylös nousemme käsiin ja tuo vaata AT-arm päälle, muuten ei tuo nopeusautomaatti kytkeydy. Sitten valmistaan jo Helsinkiin laskeutumista. Kiitorata on heading 147. Tuosta laitetaan. Taas ei ole 104. 3, 4, 5, 4, 7. No ja kurssee samaan lukemaan. Noin. Sitten voidaan vielä valmistaa tuota laskua. EFHK:lle. Laitamme valmiiksi tänne ILS-taajuuden. Nämä COMP1, COMP2 on yhteydenpitoa lennonjohtajalle, mutta niistä emme välitä. Laitamme NAV1:een tuon 109. Ja 10. No, emme vielä laita tuonne aktiiviseksi sitä, että vasta sitten laskun vaiheessa, mutta onpahan valmiin. Ja sitten close win. Tässä nyt ei ole sen kummin. Tein jo etukäteen tuon lentosuunnitelman, joka näkyy nyt tuossa tuo reitti. Miksikä ne nyt tuolta sanoo Vladiksi. Ja sitten minä en muuta, kun lähdetään menemään ylös. Ja sitten kun on ylös noussut, on kiire jossain välissä laittaa nuo automaatit päälle.
ja GPS ja muut. Ja tuossa on tuo valkoisemme, tuo reitti näkyy Karminin navigaation laitteen. Lentosuunnitelma näkyy siellä. Ja sitten vaan käsin laitamaan kaasu. Nyt täytyy olla hyvin varovainen, että se menee äkkiä ylinopeuden puolelle, kun kaasu on pohjassa. Nyt on 50, 70 solmua, 80 solmua, 100 solmua, 150 ruvennen nostaa ylös, 140 solmua, 150 ja sitten ylös ja reippaan. Näin. Ihan hyvin tää nousu sujui. Mennä vähän ylemmäksi, että saan nuo automaatit päälle. Nyt voitaan se ruveta ottamaan noita renkaita sisälle. Itse tykkään tuosta käyttää mieluummin tuosta koppin näkymästä. Ja nopeus on 231, 9200. Nyt
rupee tuo 10 000, mikä ollaan määrätty, kun automaatilla ja korkeuksessa rupee lähestymään. Se rupee tippumaan tuolta, no ja kone oikkasee. Meri on aika mustan näköinen, eikö ne ole joku sellainen laulukin olemassa? Jos sitten katsotaan näitä ulkonäkymiä, niin nouseva aurinko kauniisti valaisee konetta. Katsotaan tuonne taakse, Maarianhami näkyy siellä saaret. Jäävät jo taakse päin ja Turku. Turun eteläpuolelta mennään. Jaha, ei ole kovin pitkäänkaan aikaa, niin tuolta Hankoa rupeaa näkymään ja tuolla oikeassa laidassa. Koneita nämä mitkä nämä on suihkuu.
keskustakkeessa on polttoainetta 7700 kallona ja kummassakin siivitankissa on 1700 kallona. Että ainakin polttoaine piisaa. Tästä on hyvä selata tätä matkan edistymistä tästä Karminin. Alkaa jo valkoista näyttää, me lähdemme hyvin äkkiä kyllä jo alas, näin oikein reippaan. Tuossa näkyy jo EFTU, eli Turku näkyy vasemmalla, Turkun lentokenttä. Ja laitamme vauhtia pois heti tuonne 200-20. Se käytä näitä kompromisseja, niin kuin autolla ajaessakin, ettei mennä ylinopeutta eikä röylätä. Vaarallisesti sitten, no niin, ja korkeus äkkiä pois 15 000. Laitamme tuonne 8 000 jalkaa. Katsotaan, että oli niin lähellä, että minä pistän vähän nyt vertical speedia laskun nopeudeksi tuon 2200 jalkaa minuun. Tuota vauhtia nyt hivenet 220, se on 240 päälle. Silloin voidaan jo pari astetta valmistautua tähän laskuun ja pari astetta laippoja, joita myös ilmajarruksi toiset sanoo. Kiire meillä ei ole vielä. EFTU näkyy vasta tuossa vasemmalla. Eli siis Turku.
eteenpäin. Tässä tätä on ohjaamo. Lentoemäntökin kävi tuossa poikkeen, mutta ei sitä kiinnostanut. Lähti takaisin keittiöön. Töitä tekemään. Tuo tietokonekin, vaikka ei ole kovin kuuma täällä, niin kyllä näytönohjaimen nämä jäähdytyspuhallimet tuntuu huutavan. Niin kuin taustalla kuuluu. Kovilla ovat raskas ohjelma ja Full HD tarkkuus. Kuudella 1980 muistaakseni ja jotain 1040, että on pitäisi tulla hyvää laatua tästä. Katsellaanpa sitten kopit ja myös käännökset tulee tähän näyttöön ja tänne karmiiniin. Aika lähellä ollaan nyt mielestäni rupeisimme laskemaan jo alaspäin. Tekla kiire. Olkoon tuo vertikaali ainakin 5000. No. Nopeus on 228. Eipä siinä olkoon tuo. Kyllä se hennättää vielä sitten jarrutella. Yllättävänkin äkkiä nopeus kyllä laskee. Jos ei laippoja käyttäisi, niin olisi lähes mahdotonta laskeutua. Iskeytyisi niin kovalla nopeudella kohti kiitorata. Ja nyt ne on tosiaan tuo 2% auki. Jaha, nyt mennään jo pilvien alapuolelle. 6100. Jalkaa on korkeus. Se, kun se on nyt tässä 5000 jalassa. Tuo on jännä juttu, niin kuin näette nyt. Että siellä tulee tuo niin kuin sulkimen kuva vastavalon tilanteessa. Kyllä tämä nyt ei todellakaan ole millään kameralla otettu kuva, mutta kameran sulkimen kuva näkyy, kuten on vähän hassua. Joo, no kai se sitten jotain luonnollisuutta ajaa tähän simulaatioon.
mennään sitten koppi, näkyy, eikö virtual koppi, ja katsellaan vähän tätä maailmaa. Monet käyttää tätä virtuaalikoppia koko lennon ajan. Itse tykkää tuosta pelkkä koppi näkymästä. Jaha, siihen nyt siirrymme ja sitten ruvetaan katselemaan mitä tälle ette näy. EFHK näkyy jo. Tuolla lukee EFHK. Laitetaan sen heti valmiiksi 4000 jalkaa. Nopeutta voi... Ei se ole. On se EFHK. Nopeutta voimme laittaa tuonne 180. Pikkuhiljaa pois. No niin, valot lähti pois. Nyt meni elopilveen. Valot on automaattisesti sammutettu tuosta. Jaaha, 4200 korkeus. Ei se ollut EFK, vaan se on, katsotaanpas täällä. Tuossa lukee lakut. Joku ti. EFTP. No. Reetti. Se saattaa olla näitä muistipaikkoja. No sitten laitetaan näkymään aivan reikutti. Noin. Tunus, sinä odotti luku tunuslakut, mutta ne on sellaisia reittipisteitä. Ei lue sitä EFMA eikä EFOK. Kuljetaan tuo, tuosta nähdään kyllä, mutta tuntuu, että ei mikään hirveä matka ole enää. Sen pitäisi täältäkin jostain näkyä. Tämä tuolta, GPS 17,2, mutta se on matka tuolle lakun. Elikkä tuohon laput. Ja sen jälkeen se ottaa taas uuden kiitopisteen. Oudosti minun ääneni kaikuu. Vaikea puhua, kun puhe tulee vähän myöhässä. Aika ylhäällä, mutta saa tilaa sitten, koska tulemme täältä pohjoisen suunnasta kiitoradalle. Tyypillinen 737, se
menee notkolla nokka ylöspäin. Sitä saa kyllä sitten jonkun lailla hillittyä noilla laipoilla. Laskee tuota nokkaa. Jos minä nyt laidan tuosta noin 20%, niin täällä tää nokka rupee menevän järkevämpään asentoon. Arpus päinvastoin lentää hieman matkanopeudessa nokka alaspäin. Täällä saattaa olla rimmejä jossain, mutta niistä en ymmärrä näistä. Ja ne olisi jossain täällä alhaalla. Täällä näissä mittareissa on jotain rimmejä. En ole asiaan tutustunut, eikä ne sitten niin tarvikaan. Jaha. Outoa, kun ohjaamo on ihan tyhjä, ei oo perämiä. No niin, palataan tuon. Ei, tuolla ei näe mitään käännöstä vielä. Koppi näkyy. Tuolla on EFNU. Mikähän ihme. Toi on ainakin EFRY on Räyskälä. Räyskälän lentokenttä. Tuosta en tiedä EFNU. Joku piekenttä se on. Ja tuolla on sitten EF Force. Juu, silloin se on nimenomaan Räyskälä, jossa ne ajaa niitä kiihdytyskilpailuja. Laipat on jo niin paljon auki, että laitamme nopeutta 160 solo. Aina sitten on yksi tärkeä juttu, kaksikin tärkeää juttua tässä laskeutus. Pitää muistaa nuo pyörät laski. Kerran olen Rovenniemelle laskeutunut ja pyörät ollut alhaalla ollenkaan. Ja myös nuo jarrut, autoprake on tuo. Itse olen käyttänyt tuota kolmea. Sitten on ykkönen, kakkonen, kolmonen ja maksi. Kolmonen on kyllä sopiva ollut. Kun tulee tällainen, sanovat, raaka video, niin tuo kuvakaappausohjelma ei ennätä sitä kaalata mikään pakattuun muotoon, niin se tiedoston koko tulee valtava.
täytyy yrittää sitten tuolla Windows Movie Makerilla pitäisi saada pakattua pienempään tilaa. Nyt se on aivan, saattaa olla yli 10 gigaa. Missähän se Helsinki nyt on? Hiljaisin aika ajoissa tuota vauhtia, että... Mutta mennään nyt näin. Laippoja 15%. No niin, tuolla se kääntymisemme nyt näkyy. Alkaa olla ihan tosi kysymys. Elikkä laskeudutaan nyt 3000 jalkaa. Saisimme nuo ILS ton kääntymisen jälkeen. Nyt se hälyttää aina, kun se laskee tuonne. Sitten pitäisi lakata, kun se menee tuonne 3000. Aika järjy. Ja siellä näkyy jo Helsinki-Vantaan kiitoradan lähestymismerkkejä. Ja Hyvinkää tulee tuossa. Niin. Loppu se huutaminen nyt. Sataneljäkymmentä solmua on sopiva laskeusnopeus. Kyllähän noi nuoremmat, kun ne lentää, niin ei ehkä mene minulta niin oikein, mutta olen nää kielitaidottomana pikkuhiljaa opettelu vuosien varrella ja todella vaikeeta, kun kaikki ohjeet on englannin. On ongelmia, on ratkaistu. No nyt näkyy todellakin tuo EFHK. Ja korkeus on sopiva, nopeus on vielä liikaa. Lasketaan 140, nyt on sopiva nopeus. Ja laittaa. Ja ennen tuota kääntymistä tuonne oikealle. Vielä kyllä laskisin tuonne 2008. Siinä pitäisi ILS huomioida tällä korkeudella. Se on parempi, että siihen salmiakki karamelliin, siihen ILS-säteeseen tulisi alhaalta päin. Silloin se ottaa paremmin sen liukupolun tuolle kiitoradalle. Laitoin Marianhaminasta noususta ainoastaan 30%, koska jos ne olisi antanut olla täys, niin olisi lentänyt Amerikkaan asti.
ilmajarrut näkevät. Se on jo noin alhaalla. Aurinko nousee kauniisti. Rupeamme laskeutumaan Helsinki-Vantaalle. Inhottava ääni tuo piip. Aika jyrkkä tuo käännös, tuossa sen takia otin tämän ainoastaan 140 solmua. Käännös on jyrkkäs ja laipat on täysin auki, että se ennättäisi korjata tuon. Saas nähdä, miten me tässä laskussa nyt käy. Vielä kun tää kääntyy, saako laittaa ne tämä mikä määrättiin, tämä 190 radiotaajuus. Annetaan koneen ekas kääntyä. Otin tahalleen tän niin kauemmas tuosta kentästä kääntymisen, että ennättää tehdä nämä laskeutumisjutut tässä. Kone lähtee kohta kääntymään. Otetaanpa ulkonäkymä. Annetaan sen kääntyä rauhassa. Sitten lähdetään valmistelemaan lisää laskua. Nyt lähti kääntymään kohti kiitorataa. Otetaan pyörät. Ja nyt on sitten. Tuolta nyt ei tuota ikkunaa kun tuo 190 aktiiviseksi. Noin. Ja nyt kuuluu sen majakan ääni. Ja GPS pois päältä. APP päälle nyt. Ja nyt meidän pitäisi tulla tuosta lähestyä tuota. Ja siellä näkyy nyt karamellipala tuolla. Se lähestyy nyt ja se pitäisi napata tuo korkeusautomaatti pois päälle. Voidaan siirtyä tästä virtuaalikopit näkymään
Ja siellähän se kiitoradan punainen valo näkyy. Tässä ei enää ole oikeastaan muuta. No niin, nyt lähti liukupolkuun. Kun tuo nopeuden, tuo speed pitää ottaa pois päältä. Hyvältä näyttää. Oikein nopeus on 140, solmua. Ja korkeudesta 2500, ei tarvitse huolehtia, ILS huolehtii siitä. Nyt vähän ennen tuota kiitorataa pitää ottaa tuo speed, nopeus, automaatti pois, AP ja kaikki automaatit pois. Ja sitten yksi juttu. Tärkeä. Eiköhän se ole hyvä laittaa nuo jarrut päälle. Elikkä tuo 3%. No niin, siitä. Miten tarkkaa se on, niin tuolla näyttää sitten kiitoradan aivan suunnassaan nyt. Ei mitään. Tää ongelma välillä menee yli, et kun ei jostain syystä löydä tota liukupolkua ja sitten mennään yli ja laskeutumis on pielessä sitten. Mutta katsotaan, onnistuuko tällä kertaa. No ainakin kaikki näyttää hyvältä. 1400 jalkaa. Voidaan katsoa ulkoilta, miltä hyvältä näyttää. Ja siinä Helsinki, Suomen ylpeys, EFHK. Ja annetaan mennä tuolta vaan. 800 jalkaa. Vielä aivan. En ota pois noita automaatteja. Papivalot näyttävät oikein tuossa vasemmalla. Ja sitten melkein speed pois, AP pois, automaatit pois. Pieni oikasi automaattisen jarrut huolet. No ne. Älä. Meinasin vähän mennä uudestaan ylös, mutta sain vedettyä. Kiitos seurasta. Olemme laskeutuneet Vantaalle. Kone pyrkii vieläkään jarrua käsin vaan. Ja toivottavasti viihdyt. No, moikka!